Tervetuloa Sanna Ukkola-showhun. Tänään studiossa yksi Suomen tunnetuimmista ja kiistellyimmistä talousvaikuttajista Björn Nalle Wahlroos. Tervetuloa Nalle. Kiitos. Hei, mä kysyin Twitterissä, entisessä Twitterissä, nykyisessä X-palvelussa mun seuraajilta kysymyksiä. Sinulle esitän tähän alkuun pari niistä kysymyksistä. 18-vuotias Patrik Itäniemi haluaa kysyä, että mikä on sinun suurin oivalluksesi elämän varrelta? Nyt on varmaan. Moi sen niin kuin tavallaan se mietelause tai sitten se on oivallus tai sitten se oli vain tapa pitää porukka rivissä. Noina vuosina, jossa tuossa kirjassa, jonka juuri tänään toimme markkinoille, niin kerrotaan niistä vuosista, jolloin mä yleensä aina sanon kollegoille, jotka valittiin, että niiden piti saada enemmän palkkaa tai jotain piti muuttaa tai muuta, niin mä sanon aina, että elämä on oikeudenmukaista, mutta vain pitkällä aikavälillä. Mä oon elänyt sitten jotenkin sen ajatuksen valossa ja myötä ja käyttänyt sitä niin kuin argumenttina silloin tällöin, että se ei ole huono juttu. Elämä on oikeudenmukainen pitkällä aikavälillä. Aika hyvä. Eli pitää olla tämmöistä strategista ajattelua, että ei tarvitse niin kuin heti hetkessä hermostua. Niin, just näin. Täytyy ymmärtää, että voi tulla takapakkeja ja muuta, mutta pitkä niin kuin lopussa kiitos seisoo tai jotain tällaista. Toivotaan näin. Sitten taloustieteiden opiskelija haluaisi tietää, että millä tavalla Nalle on pitänyt huolta mielen hyvinvoinnista ja elämäntavoista kiireisen työuransa aikana? No se on, siis siinä on monta aspektia. Pitää, mä luulen, että ainakin, en sano, että se on välttämätöntä, mutta mä luulen, että on paljon helpompi, jos on perhe, jonka kanssa on niin kuin pääsääntöisesti hyvissä puheväleissä sekä vaimo että lapset ja nykyään myös lapsenlapset, se tekee paljon. Sitten niin kuin pitää alkoholin kulutus aisoissa, ei pidä olla, tai saa olla mun puolesta raivoraitis, mutta se ei kyllä auta, jos se menee sitten liiallisuuksiin. Sitten on kyllä hyvä pitää huolta niin kuin fyysistä kunnostaan niin kuin jollain lailla ja terveyttä. Jos sä yhdistät nämä kaikki, niin sitten sä kyllä jaksat paljon enemmän kuin kun sanotaan joku, joka ei noudata näitä yksinkertaisia sääntöjä. Sinulta ilmestyi torstaina elämänkertasi toinen osio tai muistelmiesi, sateen tekijät, eräänlaiset päiväkirjat 1992-2001. Ja mä olin sun infossa tänä aamuna. Ja kerroit siellä, että kiitit Helsingin Sanomia tuossa esipuheessa ja se teki tiukkaa ja oli jotenkin vaikeaa ja vitsailit Hesarin kustannuksella muutamaankin otteeseen. Mikä takia teki tiukkaa kiittää Helsingin Sanomia? No koska mä oon tietenkin aina sanonut ja sanoin itse asiassa kirjassa jo Aatu Serkon aikaa, että tietenkin Hesari hakiessaan maksimaalista lukijakuntaa on hakenut omaa niin kuin toimituksellista linjaa jostain niin kuin suomalaisen politiikan keskivaiheelta tai ainakin semmoisella vaiheelta, jotka silloin 25 vuotta sitten tuntui keskivaiheelta. Ja se on käytännössä tehnyt Hesarista niin kuin jonkinlaisen oikeistodemarilehden, tai miksi sitä nyt kutsuisi. Ei oikeastaan ole tänään enää relevanttia keskustella, missä se poliittisesti on, koska se on kyllä laajalti eri suunnilla, jota joku kutsuisi punavihreäksi tai jotain vastaavaa. Mua tietenkin ottaa. Mä olin toisella lailla ilkeä siinä tiedotustilaisuudessa. Ja sä sanoit, että Helsingin sosiaalitoimiston tiedotuslehti, jossa eri sosiaalituista riippuvat ihmiset ja niihin liittyvät virkamiehet valittavat leikkauksesta. Juuri näin. En olisi voinut itse sanoa sitä paremmin. Ja juuri noin se on. Tämä hurja, nyt ei ehkä meidän pitäisi puhua Esarissa niin pitkään, mutta tämä huima, hurja niin kuin panostus feature-journalismiin, kun netti on kova kilpailija, on johtanut siihen, että se lehti on täynnä tämmöisiä. Se on kuin lukisi jotain ihmeellistä niin kuin viikkolehteä, jossa eri ihmiset valittaa eri asioista ja kaikki pääsääntöisesti menee päin honkia. Ja se ainoa, mitä sieltä ei löydy, on niin kuin kovaa duunavia nuoria ihmisiä, jotka niin kuin rakentaa elämänsä ja menestyy. Kirjoitat tuossa kirjassasi myös Aatu Serkosta ja sanot, että hän oli yllättäen aika ujo ja tämmöinen vähän vetäytyvä ja salaperäinen. Mutta millä mielellä nyt kun asut ulkomailla, niin katsot ylipäätänsä tätä suomalaista mediakenttää? Eilen esimerkiksi Yle ilmoitti muutosneuvotteluista ja Maikkarilla on sama tilanne ja tietysti media on aikamoisessa kriisissä. No sen taustalla on tietenkin se, että Suomen lähinnä ei ole pitkän aikaa mennyt hyvin.
mun mielestä kaikkein huvittavinta on tässä keskustelussa, että joku viitsii keskustella siitä, että tuleeko taantuma, eli yksi vuosineljännes, kun on negatiivista kasvua, tai kaksi. Sillä ei ole mitään merkitystä. Se, mitä on merkitystä, että 15 vuoteen Suomella ei ole mennyt hyvin. Meillä ei ollut käytännössä mitään talouskasvua 15 vuoteen. Se on niin kuin hurja juttu. Se on tietenkin se tausta sille, että niin kuin näissä asioissa ei ole mennyt hirvittävän hyvin myöskään yksilötasolla. Mm. Kuinka tavallaan monipuolisen kuvan suomalainen lehdistö, suomalainen media antaa yhteiskunnasta? Ei se kyllä hirveän monipuolinen on ja ennen kaikkea, jos mä menen taaksepäin, mä oon sen verran vanha, että mä muistan niin kuin suomalaisen median sekä Ylen uutiset että Hesarin, sanokamme 30 vuotta sitten, jolloin ne oli aika tiukan asiapitoisia lähetyksiä, fokusoituneita, vähän hitaanpuoleisia verrattuna amerikkalaisen uutislukijaan ja Hesari oli täynnä uutisia. Ja monessa mielessä laadukkaita sellaisia, siis viitattiin BBC:hin, jota pidettiin niin kuin varsinkin Ylen kohdalla tämmöisenä roolimallina. Tänään en haukkuisi TV-uutisia, ne ehkä ei ole niin merkittävästi heikentyneet, mutta tämä nettikilpailu on kyllä tehnyt sen, että lehdistö Suomessa enemmän kuin muissa maissa jostain ihmeellisestä syystä on mennyt tällaisen niin kuin hölöjournalismin suuntaan. Mikä ja hölöjournalismi? Hölöjournalismi. ja niin kuin se uutistarjonta. Mä en enää selviä lukemalla Hesarin. Mä oon koko elämäni lukenut Hesarin niin kuin uutissisältöä varten. Ja nyt se alkaa tippua prioriteetissa. Mä luen yleensä sekä Dagens Industrin että Financial Timesin ennen kuin mä luen Hesarin. Mm. Kerrot tuossa kirjassasi, otetaan koppia, niin kun lähdetään tuohon talouteen laajemmin, niin kuinka yritit kaupata useamman kerran Stockmannia ruotsalaiselle Ålens-tavaratalon omistajayhtiölle, mutta tämä ei sitten ottanut tuulta alleen. Ja nyt tietysti tämä Stockmann on ollut uutisissa viime päivänä ja tulevaisuus näyttää pilviseltä ja yhtiö itse toteaa, että aika on ajanut tavaratalojen ohitse. Niin mitä ajattelet tästä? Onko näin? Itse asiassa ei ollut yhtiö itse, vaan sen entinen hallituksen puheenjohtaja Tomme Berg. Ja itse asiassa mun mielestä Janne Vapaavuori vastasi aika hyvin siihen tänä aamun Hesarissa, jossa hän sanoi, että se nyt ei oikeastaan pidä paikkaansa. Tietenkin tavaratalot on joutuneet kovan kilpailun kohteeksi, mutta ei ne ole hävinnyt maailmasta. Janne sanoi siinä, että suurimmissa kaupungissa Euroopassa melkein kaikkialla on ainakin yksi laadukas tavaratalo. Mä en asu itse paljon Tukholmassa ja Lontoossa, ja Tukholmassa on NK, Lontoossa on Harrods. Ja sä kysyt itseltään, että miksi ne on pysynyt hengissä ja Stockmannilla on vakavia vaikeuksia, niin tietenkin sä huomaat, että niiden toimintamalli on toinen. Enkohan meni melkein konkkaan, tai meni kai konkkaan 90-luvun alussa, ja muutti mallinsa samalla lailla kuin Harrodskin. Ne puhutaan tämmöistä kuin store in store, eli toisin sanoen, ne on itse asiassa vuokratiloja, ja ne vuokraa omaa tilansa merkkitavaraliikkeille. Jos sä katsot sitten niitä merkkitavaroita jo Enkolla Tukholmassa, niin siellä on kaikki Gucciit ja Pradat ja herra ties mitä, älvärit ja hermekset ja kaikki muuta. Ja kysymys on, miksei Stokka ole tätä tehnyt, koska tämä on niin ilmiselvästi niin kuin voittava konsepti. Ei Suomessa ole ihmisiä, jotka ostaisi, ei meillä ole rahaa. No siinähän siihen vastasit. Niin. Ja tämä on se perusprobleema. Ja 15 vuotta nollakasvu on johtanut siihen, että maassa löytyy yksi älväri ja sekin on muuttanut Espaltia pois ainakin hetkellisesti. Ja mitään muuta täällä niin kuin ei tältä salalta ole. Kun sä kävelet Tukholmassa Birger Jarlsgata, niin se on, siellä tulee joka, käytännössä kaikki nämä merkit. Mä en sinällään ihannoi sitä, mä en ole niin kuin varma, tai mä en ole suuri niiden kuluttaja. Mutta se on mittari sille, minkälaista ostovoimaa on, ja se ostovoima puuttuu Helsingistä. Mitä Stockmannin pitäisi tehdä? Pistää pillit pussiin vai onko enää mitään? En mä yritän tavallaan sanoa sen, että se ei ole pelkästään Stockmannin oma vika, että on mennyt niin kuin on mennyt, vaan kyllä se kertoo paljon Suomesta siinä, että Helsingistä löytyy niin kuin korkeintaan yksi niin kuin ensimmäisen rivin merkkituoteliike. Stockmanni porskuttaa, mutta Stockmannilla menee huonosti. Se on tavallaan se kansan kuva. Sehän on vähän vitsikästä, niin kuin jos katsoo, mistä ne molemmat oli tulossa. Stockmanni on niin kuin se todella siellä markkina niin kuin pyramidin alapäästä, ja Stockmann oli aikoinaan siellä yläpäässä, ja nyt niin menee päinvastoin. Mm. Kirjasi alkaa tuosta vuodesta 1992, kun Suomi oli vapaassa pudotuksessa, talous sakkasi, ja talous on nytkin tietysti kuralla, rakennusyhtiötä kaatuu ja työttömyys nousee, niin muistuttaako tämä nykyinen tilanne 90-luvun alkua? Kyllä ja ei. Suomen ongelmat on,
on kyllä yhtä suuria kuin silloin, mutta toisella tavalla. Silloinhan ajettiin seinään ihan suunnilleen niin kuin 6 kuukauden sisään, niin mentiin tilanteesta, jossa luultiin, että kaikki on jotenkuten hyvin tilanteessa, missä oli täyskriisi päällä. Meillä on ollut nyt tällaista hidasta kitumista. 5 vuotta, 10, joku sanoisi 15 vuotta. Ja siinä on niin kuin omat hyvät ja huonot puolensa, ja josta huonon puoli on se, että jotenkin ihmiset on tottunut elämään tässä kitumisessa, tai miksi haluat sitä kutsua. 90-luvulla se äkkipysähdys johti valtavaan toimenpideohjelmaan. Kaikki tajusivat, että nyt on pakko tehdä jotain. Mm-hmm. Tässä ympäristössä, missä me nyt ollaan oltu, niin tämä kriisitietoisuus vaan kerta kaikkiaan ei ole kehittynyt. Onko vaarana, että meille tulee 90-luvun laman toisinto? Nyt tietysti se, puhutaan, että taantuma on jo täällä tai on tulossa. Tavallaan meillä on jo se. 15 vuotta ilman taloudellista kasvua. Ymmärrätkö, miten paljon rahaa siinä on menetetty? Ja nyt sä katselet, mitkä sen niin kuin käytännön ilmenemismuodot on. Harva se päivä lukee, että sosiaali- ja terveyshuollossa on rahat loppumassa ja rahat loppuu herra ties mistä. Ja budjetti, valtion budjetti on niin kuin toista 10 miljardia euroa alijäämäinen. Kaikki nämä on merkkejä siitä, että me ollaan sen tyyppisessä tilanteessa ja olisi vähän niin kuin pakko jotain tehdä. Iiro Viinanen teki 90-luvulla tietysti rajuja leikkauksia. Valtiovarainministeri Purrasta on sanottu, että hän on Viinasen tiellä, niin onko näin? No, eihän mikään talous leikkauksilla nouse. Ne leikkaukset voi olla välttämättömiä, koska valtiosta on loppuvassa rahat. Ja 90-luvulla hän niin oli, kansainväliset lainanantajat, hän alkoi jo pitää Suomea kriisimaana ja se oli ihan hilkulla, ettei niin kuin IMF:n partiot olisi tullut tänne katsomaan. Ei ne leikkaukset käännä taloutta, ne voi pelastaa niin kuin valtion talouden vielä pahemmalta kohtalolta. Se, mitä me tarvitaan, on jotain, joka tuottaa kasvusysäyksen tänne. Mm-hmm. Niin. Sun kuuluu kysyä, mikä se on. No niin, 90-luvulla se oli Nokia ja devalvaatio ja sitten se oli myös verouudistus, niin mikä se nyt voisi olla? No se, näistä. Luuletko, että meille tulee uusi Nokia? Ei näytä siltä. Luuletko, että me voidaan devalvoida? Ei voida. Meillä on euro. Mm. No mikä on jäljellä? Verouudistus. Ja semmoinen verta pysäyttävä verouudistus. Verta pysäyttävä verouudistus. No onko tämä nyt sitten tämä budjetti? Veret pysäyttävä, mikä se on suomen kielellä? Veret pysäyttävä verouudistus. Mm. Onko tämä hallituksen budjetti nyt semmoinen, että riittääkö se? No ei edes lähellä, eihän edes yritä. Ja mä en sano tätä ollakseni ilkeä. Mä oon sanonut, että hallituksen ohjelma on paras vuosikymmeniin. Mutta ongelmat on suurempia kuin vuosikymmeniin ja se tarkoittaa sitä, että se on hyvä, mutta se on aivan liian vähän. Ja siellä ei verotukselle tehdä juuri mitään. Mm. Niin. Mitä nyt sitten pitäisi tehdä? Sun pitää tehdä veret pysäyttävä verouudistus, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että sä kannustat ihmisiä työntekoon, kannustat sijoittajia tuomaan rahojaan takaisin Suomeen ja kannustat teollisuutta ja kauppaa investoimaan. Mm. Ja se merkitsee sitä, ainoa instrumentti, joka sulla käytännössä siinä on verotus. Eli mitä veroja nyt sitten laskisit? No se ei ole ihan niin helppo. Me puhumme kaikista veroista, mutta me puhumme niistä semmoisella tavalla, koska meillä ei ole varaa lyhyellä aikavälillä tuottamatta vielä suurempaa lyhyen aikavälin lovea valtion talouteen laskea niin kuin ihan kaikkia veroja ihan hurjasti. Ja siksi meidän täytyy vähän priorisoida ja laskea varsinkin sen tyyppisiä veroja tai rakentaa semmoisia verotusrakenteita, jotka merkitsee, että verotus tosiasiallisesti kevenee varsinkin niissä kriittisissä ryhmissä, eli nuorissa, osaajissa, yrittäjissä ja sitten omistajissa. Mm. Sä oot sanonut, että hallitusohjelma on paras 50 vuoteen. Tämä hallitusohjelma, niin minkä takia ja kenen kannalta se on paras? Suomen. Minkä takia? Siinä yritetään nyt ainakin aloittaa prosessi, jolla korjattaisiin niitä kaikkein pahimpia niin kuin älyttömyyksiä. Ja nyt siinä tulee ensin niin kuin eteen laittomat lakot toisaalta ja sitten ansiosidonnainen työttömyysturva, jos nyt en yksinkertaistaa tätä asiaa. Nämä on niin kuin suurimpia älyttömyyksiä, mitä Suomessa on. Ja jossa me ollaan niin kuin koko maailman muun kehityksestä niin kuin julmetusti jäljessä. Mutta tietenkin, niin kuin mä jo sanoin, niin se ei riitä. Ei tuolla paketilla Suomi mihinkään nousuun vielä lähde.
Ja jos sinä tykkäät budjetista, niin se kertoo, että se on varmaankin aika oikeistolainen sitten. Ja opposition mukaan uudistus hyödyttää rikkaita ja haittaa köyhiä, niin mitä sinä vastaat oppositioon? No, tässä on se probleema, että kun kaikki halutaan nähdä tämmöisen vaaleanpunaisten tulonjakolasien kautta, mikään maa ei ole koskaan vaurastunut, mikään kansa ei ole koskaan laajasti vaurastunut ilman, että jotkut on vaurastunut vähän enemmän kuin toiset. Semmoista tasapäistä vaurastumista, missä kaikille tulee sama pikkainen osa, semmoista ei maailman historiassa ole koskaan ollut. Vaurastuminen syntyy siitä, että riskinottajat, yrittäjät ja sijoittajat panostaa. Ne uskoo siihen talouteen, ne uskoo niihin ihmisiin ja ne panee fyrkkansa likoon sen eteen. Ja sen seurauksena syntyy liiketoimintaa, olkoon se sitten Nokia tai peliyhtiöitä tai muita innovaatioita tai finanssitoimintaa tai herättäisi mitä. Tai metsäteollisuutta. Niin. Siellä nyt kuitenkin sitten AY-liike lakkoilee ympäri Suomea tällä hetkellä. Ei se paljon lakkoile, ne harrastaa pieniä mielenosoituksia, jotka on ehkä vieläkin hassumpia kuin lakot. Mikä on sinun viestisi AY-liikkeelle? Kuunnelkaa jäseniänne. Kokemuksen esimerkiksi metsäteollisuudesta on se, että kun sä puhut luottamusmiehille, tehtaan porukoille. Kyllä nyt tajumista on kyse. Kyllä ne tietää, että esimerkiksi paperin kysyntä tippuu sillä lailla, että jotain on pakko tehdä. Ja sitten ne ymmärtää, että jos ne voisi niin kuin päästä karkuun siitä vanhasta onnettomasta työehtosopimuksesta ja neuvotella itse työehtonsa, niin lopputulos olisi paljon parempi. Meillä on tälläkin hetkellä tehtaita, jotka olisi vielä käynnissä, jos me oltaisiin voitu puhua suoraan porukoiden kanssa. Mutta sitähän paperiliitto ei halua. Oppositio- ja työntekijäpuoli on kuitenkin sitä mieltä, että tämä on tosi raju tämä uudistus jo nyt, että siellä ansiosidonnaista porrastetaan ja asumistukea leikataan ja lakko-oikeutta rajoitetaan ja heikennetään työttömyysturvaa ja irtisanomissuojaa ja edistetään paikallista sopimista. Ja sitten näistä leikkauksista ollaan huolissaan, että ne kohdistuu yksin ja samoihin ihmisiin. Niin oletko sinä huolissaan tämmöisestä asiasta? En. Minkä takia? Koska mun mielestä tämä ei ole hurjaa. Mä oon just sanonut sulle, että me tarvitsemme paljon, paljon enemmän. Ennen kaikkea verotuksen puolella. Mutta et ole huolissaan niistä köyhistä, jotka jää jalkoihin? En köyhät jää tässä jalkoihin. En Suomen köyhät ole ansiosidonnaisella. Eli et ole huolissaan heidän puolestaan? Sen mä jo sanoin. Okei. Minkälaisia veroratkaisuja sitten pitäisi, jos sä muutit Ruotsiin perintöveron takia? Ja nythän hallitus kaavailee sitä, että sitä rukataan tai poistetaan jopa kokonaan perintövero, niin miltä se kuulostaa? Se on varmasti askel oikeaan suuntaan. Edes sekään ei riitä. Mä asun Ruotsissa ja Ruotsissa on semmoinen ihmeellinen asia, että se on sosiaalidemokraattinen maa. Ja melkein kaikki verouudistukset Ruotsissa on demareiden tekemät. 97 demarivetoinen hallitusrunno läpi. Joo, mutta se on tehnyt muuta. Demarit on poistanut varallisuusveron, demarit on poistanut perintöveron, lahjaveron ja viimeksi Stefan Löfven 2017 joutui poistamaan taulukkoprogression tuloverotuksesta. Ruotsissa on vain yksi valtiovero ja se on 20%. Se on siinä. Ja tämä on demareiden tekemä. Kyllä. Konservatiivihallitukset on nostanut työtulovähennystä. Eli itse asiassa konservatiivihallitukset on keventänyt verotusta tulojakauman alapäässä. Mm-hmm. Ja tämä paradoksi on aika kiinnostava, mutta se on toimiva. Ruotsin talous on kasvanut keskimäärin 1,5% enemmän per vuosi viimeisten 10-15 vuoden aikana kuin Suomessa. Ruotsalainen hyvinvointivaltio on vielä hengissä ja säilyy hyvin. Ja siellä valtionbudjettien alijäämät on, niitä ei oikeastaan ole, mutta jos niitä on hetkellisesti, ne on pieniä. Niin Ruotsin valtion velkaisuusaste on kertaluokkaa 30%, kun täällä se alkaa lähestyä 75%. Mutta meidän demarit eivät ole samaa mieltä kuin Ruotsin demarit tuolla. No mä oon jo ehdottanut monta kertaa, että Kalevi Sorsa-säätiö alkaisi maksaa stipendia, niin ne voi käydä opintomatkalla Ruotsissa. Mitä Kalevi Sorsa-säätiö sanoo tähän? En ole saanut kommenttia. Haluat pudottaa myös yhteisöveroa. Mikä se olisi se oikea taso? Ei, sillä ei ole mitään suurempaa merkitystä, mutta tietenkin meidän pitäisi ymmärtää, että avoir fiscalissa oli se hyvä puoli, että me ei verotettu samoja rahoja kaksi kertaa. Ja nyt tähän voi päästä monella eri tavoin. Yksi tällainen tapa on eliminoida yhteisövero kokonaan ja korvata se sitten pelkästään pääomatuloverolla. Se olisi käytännössä tämän päivän avoir fiscalia. Mitkään 2% justeeraukset yhteisöverokannassa ei tuota paljon yhtään mitään.
vaan meidän täytyy, kun mä puhun paljon suuremmista muutoksista, jos me halutaan saada Suomi liikkeelle. Ruotsissa, jossa sinä asut, niin lakkoilla on vähemmän kuin Suomessa. Mistä se johtuu? No ei siellä lakkoilla vähemmän kuin Suomessa. Siellä ei juuri lainkaan. Siellä ei lakkoilla juuri lainkaan ja Suomessa lakkoillaan aika lailla paljon. Mistä se johtuu? Meille kerrotaan, että se johtuu luottamuksesta. Se on vaikea uskoa, koska mä olen tietenkin toiminut ja yhtiön hallitusten puheenjohtajana Ruotsissa monta vuotta ja mä tietenkin olen asunut siellä toistakymmentä vuotta ja mä olen oleskellut siellä 30-40 vuotta. Ruotsalaiset yritysjohtajat ei koskaan tapaa ammattiyhdistysihmisiä. Ei ne tapaa paljon toisiaankaan, eivätkö tapaa toimittajia. Tämä suomalainen tapa kanssakäydä, tavata, rupatella, joskus tarjota lounas, sitä ei Ruotsissa ole. Ei ruotsalaiset tunne ammattiyhdistysjohtajiaan. Ei heidän välillä mitään henkilökohtaista luottamusta erityisesti ole. Joskaan ei siellä ole epäluottamustakaan. Kaikki hyväksyvät, että he näyttelevät omaa roolia, mutta ei siellä mitään kanssakäymistä ole. Suomessa olemme antaneet ammattiyhdistysliikkeelle valtavan määrän eri vapauksia, joista yleissitovuus on tärkein, verovapaus on toinen tärkeä ja sitten nyt on joukko pienempiä. Näitä eri vapauksia juuri mikään muu maa ei ole antanut ammattiyhdistysliikkeelle. Me olemme synnyttäneet valtion valtiossa. Ruotsissa tätä ei ole tehty ja se merkitsee sitä, että ammattiyhdistysliikkeen, työnantajien ja muun yhteiskunnan välillä on niin kuin järkevä balanssi, jossa ammattiyhdistysliike ymmärtää olevansa osa jotain suurempaa, eikä niin kuin jatkuvasti ole vetämässä mattoa kaiken alta. Niin, sä oot tunnettu kolmikannan kritisoija ja sä oot verrannut sitä jopa fasistiseen järjestelmään, niin mitä AY-liikkeen pitäisi tehdä? No, ehkä mä ensin totean, että tuo kun tuosta mulle joskus kysytty, sehän on vain historian vertaus. Kolmikantahan on Mussolinin keksintö ja tämä on tämä fasismiviittaus. Se tulee Italiasta, korporatismi oli keskeinen osa Mussolinin ohjelmaa. Hän halusi poistaa lakot sillä, että pannaan kaikki istumaan samaan huoneeseen. Eli puhut historiallisesta faktasta, etkä tavallaan. Eikä siitä, mitä tänään sillä tarkoitetaan. Ja mähän on aina... Mä en usko, että millään ihme tempuilla joku vientivetoinen malli tai jotain muuta saadaan mitään merkittävää aikaiseksi. Meidän pitää saada aikaiseksi paikallinen neuvottelu, jossa me pystytään järkevästi pääsemään tulokseen, jossa turhat esteet järkevällä työvuoden rakentamiselle, erilaisille lisille ja muuta on poistettu. Mä luulen, että upeamman duunarit voisi niin kuin astua esiin ja sanoa, miten paljon mukavemmin meidän uudet työehtosopimukset toimii. Vaneriteollisuus ehkä vain ääriesimerkki siitä, miten hyvin siellä onnistuttiin pääsemään maaliin. Mutta mä luulen, että lähes jokaisessa suomalaisessa teollisuudessa, jos olisi todella tilaisuus istua niin kuin siellä tehdaspaikkakunnalla ja rupatella läpi, niin itse asiassa palkankorotukset voisi olla huomattavasti suurempia kuin mitä ne tässä järjestelmässä on, koska työnantaja voittaisi niin paljon niiden järjettömyyksien siivoamisessa, jotka niihin työehtosopimuksiin on rakennettu sisään. Kuinka helppoa Suomessa ylipäätänsä on tehdä uudistuksia verrattuna muihin Euroopan maihin? Mä luulen, että jos jossain asiassa niin kuin Suomi saa tämmöisen niin kuin kultamitalin, niin se on kyllä tässä jähmeydessään Suomessa niin kuin uudistuksen. Yleensäkään edes uudistuksen tarpeen ymmärtämisen niin kuin Suomessa näyttää olevan vaikeaa. Mistä se johtuu? En mä tiedä, me ollaan jotenkin tämmöistä konservatiivista kansaa. En mä tiedä, mennään kirkkoon sunnuntaan tai perinteisesti mentiin ja uskottiin, että siellä se totuus valkenee. Ja vähän samalla lailla nyt tämän päivän kirkko onkin sitten ammattiyhdistysliike tai jotain vastaavaa. Ja ollaan vaan ihan varmoja, että näin kaiken täytyy olla. En mä tiedä, siinä jos Kalevi Sorsa-säätiö alkaa antaa apurahoja ulkomaan matkailuun demareihin, niin sitten ehkä laajemmin pitäisi. Mä luulen, että tietenkin se avartaa paljon, että on paljon ulkomailla ja katsoo, että eihän ne asiat tällä lailla muualla ole. En väitä, että ne aina olisi parempia. Ranskassa on tämmöisiä niin kuin loputtomia, laittomia pistelakkoja, joskin ne ei nyt suuremmin tahtia siellä haittaa. Joten ei kaikki aina ole paremmin siellä. Mutta kyllä tämä suomalainen malli aika erikoinen on. Mm.
Presidentti pitäisi puhua yliopistolle ja siellä ne opiskelijat osoittaa parhaillaan mieltä, niin sinä olet entinen vasemmiston radikaali ja tunnettu mielenosoittaja, niin mitä ymmärrätkö näitä nuoria nyt? Mitä ajattelet heistä? Mitä viestit? Siis mä oon joskus sanonut, ja se on niin kuin selvä, että tietenkin meillä erilainen niin kuin aktivismi, nuori niin kuin radikalismi kuuluu varmasti monen nuoren niin kuin elämään, ja siinä nyt ei ole mitään hirveän niin kuin pahaa. Onneksi ihmiset yleensä järkiintyvät. Se suuri probleema on ne tyypit, jotka on täyttänyt 30, eivätkä ole järkiintyneet. Ne 15-20-vuotiaat ja niiden radikalismi, niin se kuuluu vähän sen niin kuin asiaan. Mutta sympäätkö pikkusen, kun on kuitenkin oma historiasi vähän samanlainen vai? No en mä voi sanoa, että mä symppaan, koska tietenkin, sitä paitsi meillä oli paljon parempi, meillä oli paljon hullumpi Suomi, niin kuin, kun mä täytin niin kuin 15 suunnilleen, niin vielä yksinäisiä naisia, nainen ei saanut mennä yksin ravintolaan. Aivan. Jotain tämmöistä. Se oli niin kuin niin suuri, se oli niin kuin niin hullu paikka, että niin kuin tyhmempikin jo lähti niin kuin vähän protestoimaan. Tänäänhän tietenkin tilanne on perin toisenlainen ja en ole ollenkaan varma, että suuri osa näistä opiskelijoista tietää, miksi ne on siellä rähjäämässä. Mikä sinun ennusteesi Suomen taloudelle on, talouden tulevaisuudelle? Saadaanko tämä jotenkin nyt niin kuin kääntymään ja tilanne parantumaan vai onko tätä tämmöistä niin kuin nollakasvua jatkossakin? Me ei selvitä tällä tasolla. Mutta mitä tulee käymään? No se on kiinnostava kysymys. Romahtaako hyvinvointivaltio? Mitä tapahtuu? No, jos me jatketaan tällä tiellä, että valtio ottaa 10 miljardia euroa vuodessa ja enemmän lainaa. 11,5. Niin, ja se tulee ottamaan vielä enemmän, kun siellä tulee lisäbudjetteja. Mikä se loppuluku sitten tulee olemaan, 13 ja lisät. Se on tahti, joka on kestämätön, ja senhän sekä pääministeri Orpo että valtiovarainministeri Purra on jo sanonut useamman kerran, mutta ikävä kyllä niin kuin toimenpidemahdollisuuden muksien niin kuin kirjo ei ole hirveän suuri lyhyellä aikavälillä. No sitten jos sä kysyt multa, että millä lailla tämä tarina sitten päättyy, niin se voi käytännössä päättyä, mä luulen, kahdella tavalla. Toinen on se, että ulkomaiset lainanottajat alkaa huolestua, että nämä reittaajat, Moody's ja Standard & Poor's alkaa ottaa pois niitä A-kirjaimia Suomen luokituksesta ja velanotto kallistuu entisestään ja budjettitasapaino järkkyy vieläkin niin kuin huonompaan suuntaan. Toinen vaihtoehto on sitten se, että tapahtuu kotimainen niin kuin mullistus lähinnä politiikan puolella. Et jotain niin kuin ihmeellistä tapahtuu politiikassa joko nykyisten puolueiden sisällä, jos esimerkiksi demarit järkiintyisi, niin se olisi tietenkin hirveän hyvä asia. Mutta, ja onhan meillä niin kuin pienessä mittakaavassa ollut jo mullistus siinä, että perussuomalaiset on noussut niin suureksi puolueeksi ja nyt istuu valtiovarainministerin pallilla. On se nyt aikamoinen mullistus, ja josta toivoisi jotain hyvää seuraavaa. Mutta jos katsot ympäri Eurooppaa, sinä näet, että tämä toinen tie, tämä poliittisen mullistuksen tie alkaa näyttää yhä todennäköisemmältä. Jos katsot Ranskaa, niin sen poliittisessa järjestelmässä ei ole enää mitään, mikä muistuttaa entisestä. Sosialisteja äänestää niin kuin 7%, kun ne oli se vanha valtapuole. Golisteja, eli nykyisiä republikaneja äänestää 20%. Nämä oli nämä kaksi puoluetta, jotka yleensä kilpaili vallasta. Niitä hädin tuskin on enää, eikö totta? Ja Macron on rakentanut jonkun ihmeellisen homman siihen niin kuin keskelle, joka voi purkautua ensi vaaleissa. Saksassa Alternative für Deutschland on nousemassa tosi suureksi voimaksi, ja nämä vanhat niin kuin sosiaalidemokraatit ja kristillisdemokraatit, no kristillisdemokraatit on jonkin verran voimissaan, mutta demareilla nyt menee tosi huonosti tällä hetkellä. Tämä on tietenkin destabilisoivaa, mutta samalla se kertoo siitä, että ihmiset on huolissaan ja ihmiset sanoo, että näin me ei voida jatkaa. Me tarvitaan taloudellista kasvua, me tarvitaan hyvinvoinnin kehitystä. Sä ihmettelet, miksi niin kuin jopa diktatuureja pysyy koossa, ne pysyy koossa lupauksella tarjota ihmisille parempaa elämää. Ja se tylsä juttu on, että ellei demokratia pysty tarjoamaan ihmisille parempaa elämää, niin sitten niin kuin voi mennä kalpaten. Ja tästä syystä mä oon myös huolissani. Eli perussuomalaiset nousee pääministeripuolueeksi seuraavaksi. No en mä nyt siitä olisi sinällään huolestunut. Mä katson enemmän ympäri Eurooppaa ja mä en ole ihan varma, että mä haluan Alternative für Deutschlandia siihen, mutta poliittinen instabiliteetti kasvaa koko ajan, koska ihmiset on tyytymättömiä ja ne hakee vaihtoehtoja ja ne niin kuin tavallaan sanoo, että olemme saaneet tarpeeksi, keksikää jotain uutta. Sä oot suomenruotsalainen ja kuulut RKP:hen. Niin millä mielellä oot seurannut nyt tätä hallituksen ympärillä olevaa kesäistä keskustelua näistä rasistisista kirjoituksista ja erityisesti niin kuin RKP:n roolia siinä, että kun RKP näytti siltä, että se on hajottamassa
hallitukseen ja diskuteerasi siellä niin kuin koko kesä ja oli vähän silleen, että pysyäkö vai eikö pysyä? No, se oli vaikea RKP. RKP on perinteinen liberaalipuolue niin kuin sielultaan, jolle niin kuin rasismi on erittäin vierasta ja siihen reagoidaan voimaperäisesti. Ja mä niin kuin tavallaan ymmärrän sen. Tietenkin mä puhuin erinäisiä kertoja esimerkiksi näiden nykyisten RKP-ministereiden kanssa. Juuri oli kysymässä, että kävitkö taustakeskustelua? No joo, mutta ei mitään merkiteistä pidä liioitella, mutta rupattelin sekä Anna-Maijan että Andersin kanssa jonkun kerran kesän aikana. Ja mä tiedän, kuinka vaikeaa tämä oli heille, koska tämä on semmoinen niin kuin aika fundamentaalinen. Usein on puhuttu Suomen ruotsalaisesta liberalismista, ja se on itse asiassa pidetty aika niin kuin kauniina arvona, ja mä ymmärrän sen. Mutta sitten tietenkin täytyy muistaa, että tässä on niinku vaakakupissa paljon muutakin. Et jos osoittautuu, että tähän maahan on mahdotonta saada toimiva ei-sosiaalidemokraattinen hallitus, ja heti kun sellaista yritetään, niin se menee metsään, niin eihän sekään ole hyvä asia. Joten hyvä, että tämä nyt on sillä mallilla kuin se nyt on. Siitä mä oon iloinen, mutta samalla mä kyllä ymmärrän, että RKP-läisillä oli ongelmia. Suomessa puhutaan paljon vastakkainasettelusta ja poliittisesta polarisaatiosta, niin mitä mieltä olet tästä keskustelusta, kun sieltä ulkomailta käsi katsoit? No eihän polarisaatio Suomessa ole erityisen niin kuin markanttia, kontrastit ei ole voimakkaita. Mua hieman huvittaa just se, että Suomessa ollaan huolissaan tulonjaon epätasaisuudesta ja me ollaan maailman tasaisin tulonjako. Ja me ollaan huolissamme polarisaatiossa, kun se on kyllä aika lasten kengissä verrattuna Ranskaan tai Saksaan, puhumattakaan Yhdysvalloista. Eli en mä tiedä, onko tämä vähän tämmöistä suuren maailman tuontikamaa, että pitää olla huolissaan siitä. Ei se konsensus enää moneen vuoteen tai vuosikymmeneen ole Suomen poliittisena mallina toiminut. Ei täällä mitään konsensusta ole ollut. Ja mun mielestä tämä fraasi, joka lähti liikkeelle Sauli Niinistön taannoisesta presidenttikampanjasta vastakohtien aika on ohi. Vastakkainasettelun aika on ohi, anteeksi. Ei se mun mielestä sinällään hirveän niin kuin hyvä, se oli hyvä hänen kampanjassaan ja se kuvaa meidän tasavallan presidenttiämme, joka on tämmöinen maltin mies. Mutta tosiasiallisesti Suomi tarvitsee muutosta ja muutosta ei kyllä aina. Muutos vaatii aika usein jonkin asteista vastakkainasettelua. Vastakkainasettelun aika on nyt. No niinkin voisi sanoa ja niinkin olen joskus sanonut. Kyllä. Kolmas muistelmateos ilmestyy tässä tulevaisuudessa, niin mitäpäs siinä sitten? Annatko sitten siinä lisäohjeita Suomen tulevaisuuteen vai käydäänkö siinä läpi tämä viimeinen 30 vuotta? Joo, kyllä se toinen on. Nämä muistelmakirjathan ei ole tämmöistä tarinointia siitä, miten maailman tulisi olla, vaan ne on kertomus siitä, mitä minä tein niinä vuosina ja mitä tapahtui. Ja fokus on hyvin voimakkaasti siinä, mitä tapahtui Suomen elinkeinoelämässä. Ne eivät ole minun yksityiselämäni tai perhe-elämäni tai sosiaalisen elämän läpikäyntiä, vaan ajatus on ollut tosiaan, koska mulla on harvinaisen hyvät muistiinpanot Suomen talouden tietystä aika merkittävistä vaiheista, niin ne on syytä niin kuin kertoa lisäämättä niihin niin kuin kohtuuttoman määrän henkilökohtaista väriä. Tietenkin niistä täytyy olla jonkun verran henkilökuvauksia, jotta se tarina niin kuin tulisi loogiseksi, mutta olen yrittänyt pitää tämmöisen varsinaisen niin kuin poliittisen analyysin niiden ulkopuolella. Kolmanteen osaan tulee ehkä vähän enemmän sitten yhteyksiä poliittiseen maailmaan ja niin kuin poliittisiin päättäjiin, koska siinä mä toimin sitten suurten pörssiyhtiöiden johdossa ja sitä kautta joudun olemaan enemmän heidän kanssa yhteydessä ja jopa päättämään joitakin asioita. Mutta tämä toinen osahan on mun investointipankkirivuoteni, jolloin mä vaan istun ja teen avustan hyvin suurien ja hyvin monien suurten diilien tekemisessä. Hyvä. Pian Wahlroos, kiitos oikein paljon haastattelusta. No kiitos sulle. Ja kiitokset myös katsojille. Me nähdään jälleen ensi torstaina silloin studiossa presidenttiehdokas Olli Rehn. Moikka!